paita. Minkälaista on? Puuvillasta. Puuvillasta. Selvä. Minkä väristä? Valkoinen varmaan. Valkoinen. Okei. Tää on meidän kaupan varmaan paras. XL on varmaan. XL. Siitä niin. Jos. Sitten siihen kannattaa hakea. Joo. Anteeksi. Olisiko jotenkin alussa? Vai! Boksereita! Boksereita. Vai pitkä! Pitkä boksereita, pitkä. Bokse pitkä. Pitkä boksereita mitä tällä hetkellä. Ei oo! Kyllä! Ulkona 100, kyllä. No siinä vaan semmoista joku paita sulle tästä. Mä en halua paita. Mitä? Hei, minä katso. Sinä pois. Minä katso. Anteeksi. Pois. Onko sulla hyvä paita? Hyvä paita. Hyvä paita. Hyvä paita. No meillä on tällä hetkellä Ei tuota. Paita. Ei tällaista. Ei paita. Joo, mä sanon paita. Ei paita. Paita, tiedätkö paita. Sinne tällainen paita. Oliko se suomalainen? Sinä suomalainen. Sinä et ymmärrä. Et ymmärrä. Minä vaan paita. Vai siis ihan Paita. puutakki? Paita, joo, paita. Mikä se koko? Hyvä koko anna minulle. Täällä on varmaan semmonen 4-4 määräys. Siinä on semmonen. Ja Minä on. Anta minulle. Onko hyvä? Toini, onko hyvä? Oot paitsi menee usvaa. Kaveri, tänne. Ja siitä niin sitten. Kiitoksia. Kiitos. Mitäs täällä? Minä otan tämän. Hossu, hyvä koko. Pystyy. Ei. Eli vielä tarvitsisi housut tähän samaan. Hossu. Selvä. Minkä väristä? Sama hossu. Sama housu. No niin, täällä katsomaan. Mikäs teillä koko on? Normaali. Mama. Kyllä. Sitä voi testaa tuolla sortistopissa. Minä voin. Joo, käykää siellä. Me tuun sitten huikkaisesti siihen, että tehdään toista kokoa. Hei, onks täällä mitään suoria housuja, mitään halvempia? Anteeksi. Missä minä? Kuulta. Mä. Tuolla sortistopissa. Ja anteeksi. Onks jotka, miesten suorat housut ihan vaan jotain, kun mä pystyn häihin, niin jotkut vaan halvat. Ei mitään hirveän kalliita. Okei, eli täältä löytyy nää meidän tällä hetkellä niinku Onko pieni? vielä pieni. Joo. Iso se. Hipu, hossu näkyy. Ei hyvä. Mennään katsomaan. Ups. Anteeksi. Vaatteet tässä potki. Se on lattialla. Minä haluan täällä se hossu.
Kaveri! Väärä, väärä. Anteeksi. Tämä väärä. Väärä koko vaan. Minä otan tämä. Okei. Haluatko, että mä annan sulle vielä tästä pienemmän koon? Häh? Haluatko, että mä annan sulle vielä pienemmän koon tästä? Ei minä halua tätä näin. Okei. En halua tätä näin. Haluaisitko tästä jotain toista väriä? Ei. Eli niillä mennään. Jees. Boksei. Joo, eli meillä on bokserit tällä hetkellä 2 kappaletta 1995. Olisiko minkä kokoista mikä väristä? En halua. Joo, tippu. Okei, selvä. Paljonko maksaa? Anteeksi, paljon maksaa. Maksaa. Anteeksi, mä katon tästä. Paljon maksaa? 169 €. Kallis. Minä en halua. Anna 10 €. 10 €. Anteeksi, mä en pysty antaa. 15, 10 €. Me ei pysty antaa yhtään antaa. Sinä huono muija. Huono muija, että sinä et osaa. Mä en voi tehdä tällä rinnalla mitään. Minä en ota.